Tässä ollaan. No niin. Moi. Moikka, missä me ollaan? Me ollaan nyt Sörkän Sykliksessä. Ja sä oot? Mä oon Satu naapurustyöntekijä, mä oon vähän näissä kaikissa Sykliksissä töissä. Kiva. No saanko mä tulla sisälle ja katsoa? Kiva. Kiitos. No niin. Katsotaan mikä tää paikka on. Hei, tää on makeen näköinen. Täällä on siis meidän terveysneuvonta. Täältä saa puhtaita käyttövälineitä ja tänne voi tuoda käytettyjä käyttövälineitä. Onpas siistiä. Täältä saa myös sitten ohjausta erilaisiin terveysasioihin. Hienoa. Täällä on asiakaspuhelin. Oi kun ihana pieni koppera. Tässä on meidän sosiaaliohjauksen tiski, missä yleensä sitten sosiaaliohjaaja on jeesailemassa erilaisissa asioissa. Ja täällä on meidän tämä päiväsali. Tällä hetkellä hyvinkin tyhjä, kun olemme asiakasajan ulkopuolella nyt. Mutta Joo, ja tää on auki miten? tää on auki joka arkipäivä kello 10-15.30. Just, ja kenelle tää nyt on sitten tarkoitettu? No, siis tämähän on päihteitä käyttäville, suonen sisäisesti huumeita käyttäville. Toki tää on päivätoimintaa myöskin tässä, mikä on lakisääteistä, niin kuka tahansa periaatteessa voi tänne tulla, mutta aina kelle tahansa tämä ei ole ehkä hyvä paikka tulla. Joo, mutta hyvä, että on joku paikka tulla. Joo, vähän puurotarjoilua. Täällä on siis joka päivä tarjolla kahvia, puuroa, leipää, mahdollisesti jotain muutakin kiisteliä ehkä ja sitten on jotain hedelmiä satunnaisesti, ehkä jotain herkkuja. Me saadaan stadisafkalta aina vähän jotain pientä. No hyvä, että menee kierrätyksi, että on kierrätystä. No mutta sitten tää oli mukava tutustua. Kiitos sulle paljon.